Hyvää syntymäpäivää. Kenelle sä sanot hyvää syntymäpäivää? Hyvää syntymäpäivää. Kenelle? Kummille. Ei kun kummille. Hyvää syntymäpäivää, kummi. Mikä kummi? No, kummi. Jaa. Sanoks sä myös kummisedälle? Sä synt... Kuka sun kummisetä on? Tiedä. Etkö? En. Onko se Jesse? No on. Niin. Kuka sun kummitäti on? No, tähti. Mikä se nimi on? Iinos. Ei oo. Kun Viki. Niin. Niin. Sanoitko sä hyvää syntymäpäivää Viki ja Jesse? Hyvää syntymäpäivää ja Viki ja Jesse. No niin. Heiluta. Heippa. Heippa.